No niin, hetki sitten tulin lenkiltä ja oli kyllä hyvä lenkki, ihan ok. Ja tuli käytettyä näitä talvikenkiä. Nämä on ihan ok, mutta vähän ottaa kantapäihin, kun näitä kävelee. Niin sit kun tulee sisälle, niin kyllä tietää kävelleensä, kun ottaa vähän kantapäihin, niin sanotaan noin 3/5 tällaisille kengille. Joo. Kyllä, hyvin oli lenkki tehty ja on ihan mukava lenkki tossa, ulkoilla tossa ja tällaista. Ja tossa rupesin jo kattereen ihmemiestä MacGyveria tossa ja tosta taitan pientä safkaa tossa itselleni justiin ja sieltä kovaa vauhtia tulee herkkua naamariin. Et kyllä sitä on tänä jouluna syötykin tällaista herkkua jonkin verran, mutta kyllä se aina näin jouluna se vaan on hyvää. Kyllä se sieltä kohta tulee. Joo, kyllä oli semmoinen raikas ulkoiluilma oli kyllä ja tollasta. Aika rauhallisesti sai mennä tuolla, ettei paljon ollut kävelijöitä ja muuta väkeä ulkoilussa ja tommosta. Katsotaan miten tää ilta tästä sujuu ja ei muuta kuin herkkua naamariin. Taas tätä samaa herkkua, mitä vähän perunalaatikkoa, makkaraa ja vähän kinkkua siihen kylkeen, josta tommonen perunapiirakka kotoi sitten on, vai mikä niin, semmoista naamariin. Kyllä on herkkua, lämmitetään niitä lisää. Nyt on herkut lenkin jälkeen naamariin, niin kyllä niillä pärjää näihin kuvia tunnelmiin. Näihin kuvia tunnelmiin täältä.